Polosella. Ei kun Polonen. 788129129 Polonen. Ei kun viimeinen numero on 9. Ei kestä, olkaa hyvä. No Polosella. Ei täällä asu ketään sen nimistä. Ei kun Polosella, ilman iitä, teillä on väärä numero. Ymmärrän, kuulemiin. No Polonen puhelimessa, Pietari Polonen, Paavali on aivan toista sukua. Pietari, niin kuin Pekka, Iivari, Eemeli, Taneli, Aatami, Risto, Iivari, Pietari. On mahdollista, että molemmat ovat opetuslapsia, mutta tämä on joka tapauksessa Pietari ja minä asun täällä yksin. Yrittäkää uudestaan paremmalla onnella. Kuulemiin. 7881229. No 7881229. Joko näissä koneissa on joku vika tai te ette osaa käyttää automaattipuhelinta, tämä on aina vaan Polosella. Pietari Polosella, numero on 788 kuulumattomiin. Kuulkaas nyt. No uskotaan. En minä ole ollenkaan vihainen, minä vaan ihmettelen. Aha, no se selittää kaiken. Helsingissä tämä on eikä Chicagossa. Teillä on väärä puhelinluettelo.